Tervetuloa! Tässä jaksossa käydään läpi, miten me voidaan oikeasti voittaa se informaatiosota, jota käydään meidän kaikkien ruuduilla joka ikinen päivä. Ootko sä koskaan miettinyt, kun selat somea tai uutisia, että tämä kaikki tuntuu olevan ihan tarkoituksella tehty sekavaksi? Tai että sen ainoa tarkoitus on herätä sussa voimakkaita tunteita? Jos oot, niin et todellakaan ole yksin. No, totuus on, että just niin se onkin. Tällainen maailma on ihan oikeasti rakennettu niin. Ja kaiken tämän keskellä on se yksi todella arvokas asia, josta kaikki kilpailee. Sun huomiosi. Okei, lähdetään purkamaan tätä. Ensimmäisessä osassa katsotaan, miksi tämä nykyinen informaatioympäristö on vähän niin kuin taistelukenttä, jossa me kaikki ollaan osallisina, halusimme tai emme. Tämä ei ole mikään uusi juttu. Itse asiassa jo vuonna 1971, eli kauan ennen somea, Nobel-palkittu Herbert tajusi tämän ongelman ytimen. Tietoa on loputtomasti, mutta meidän aivojen kapasiteetti käsitellä sitä on rajallinen. Ja juuri siksi sun huomio on niin älyttömän arvokas resurssi. Ja tämä on tosi tärkeä pointti. Internet ei ole mikään passiivinen kirjasto, josta sä haet tietoa. Se on aktiivisesti suunniteltu valinta-arkkitehtuuri. Toisin sanoen se on ympäristö, joka on rakennettu ohjaamaan sun valintoja ja käytöstä, jotta sä pysyisit siellä mahdollisimman pitkään. No miten tämä arkkitehtuuri sitten on rakennettu? Seuraavaksi kurkataan vähän sinne algoritmien konepellin alle. Eli algoritmi, sehän on periaatteessa vaan joukko sääntöjä, vähän niin kuin resepti. Ja somealustoilla sen reseptin tärkein tavoite ei ole totuuden löytäminen tai edes ystävien yhdistäminen. Ei, se on sun sitoutumisen maksimointi. Ja nämä algoritmit, ne on siis ihan kaikkialla. Tässä näkyy hyvin, miten isossa roolissa ne on nuorten elämässä, ihan joka päivä. Ne ei vaan suosittele juttuja, vaan ne ihan oikeasti muokkaavat sitä todellisuutta, jonka sä netissä koet. Ja tässä on se koko jutun ydin, tämä perustavanlaatuinen ristiriita. Sä menet someen ehkä pitämään yhteyttä kavereihin tai etsimään tietoa, mutta sen alustan tavoite on ihan toinen. Pitää sut klikkaamassa, tykkäämässä ja selaamassa, koska sillä tavalla se tekee rahaa mainoksilla. Miten tämä sitten näkyy käytännössä? No algoritmit oppii susta koko ajan. Ne syöttää sulle sisältöä, joka herättää voimakkaita tunteita, koska se pitää sut parhaiten koukussa. Ja lopputuloksena syntyy näitä somekuplia, jotka eristää meidät muista näkemyksistä ja vaan vahvistaa meidän omia ennakkoasenteita. Okei, nyt me tiedetään millainen tämä ympäristö on. Seuraavaksi onkin aika opetella tunnistamaan ne aseet, joita tässä sodassa käytetään. Eli puhutaan hetki propagandasta. Tälle kaikelle on olemassa ihan oma terminsä. Asiantuntijat puhuu informaatiohäiriöstä, ja se kuvaa just tätä nykyistä sekavaa ympäristöä, joka on täynnä kaikenlaista virheellistä ja harhaanjohtavaa tietoa. Ja tässä on tosi tärkeä ero, joka kaikkien pitäisi tietää. Misinformaatio ja informaatio. Kuulostaa melkein samalta, mutta se ero on tarkoitus. Informaatio on virhe. Joku jakaa väärää tietoa vahingossa. Mutta disinformaatio, se on ase. Se on tahallaan luotu valhe, jonka tavoite on manipuloida ja vahingoittaa. Tässä nähdään pari tosi hyvää esimerkkiä. Vasemmalla on tilasto, joka on muotoiltu näyttämään paljon dramatisemmalta kuin se oikeasti onkaan, ja oikealla sitten näitä kaikille tuttuja klikkiotsikoita. Niiden ainoa duuni on saada sut uteliaksi tai suuttumaan, ei todellakaan informoimaan. Ja nykyään harhautuksen työkalupakki on aika laaja. Vanhojen tuttujen juttujen, kuten trollauksen ja yksipuolisten julkaisujen rinnalle, on tullut jotain ihan uutta, ja aika pelottavaakin, generatiivinen tekoäly. Sillä voidaan luoda todella vakuuttavia väärennöksiä nopeammin kuin koskaan. Okei, nyt päästään tärkeimpään, eli siihen, mitä me voidaan itse tehdä. On aika ottaa ohjat omiin käsiin ja rakentaa oma digitaalinen itsepuolustuspakki. Tässä on ehkä se kaikista tärkein yksittäinen taito, jota ammattimaiset faktantarkistajat käyttää. Homman nimi on lateraalinen lukeminen. Eli kun sä törmäät uuteen juttuun, älä jää jumittamaan sille yhdelle sivulle. Avaa heti uusi välilehti, googlaa, kuka sen on kirjoittanut ja mitä muut luotettavat lähteet sanoo aiheesta. Se antaa kontekstin tosi nopeasti. Kuvat ja videot on todella tehokkaita välineitä harhauttamiseen, mutta onneksi meillä on salainen ase, käänteinen kuvahaku. Se on ihan älyttömän helppoa ja tehokasta. Kokeile vaikka heti seuraavan kerran, kun joku kuva tuntuu vähänkin oudolta. Se voi paljastaa, jos vanhaa kuvaa käytetään ihan uudessa ja väärässä yhteydessä. Ja tässä sulle sellainen nopea 5 kohdan tarkistuslista, jonka voit ottaa heti käyttöön. Kun sä opit kysymään nämä kysymykset ihan automaattisesti kaikesta sisällöstä, mitä näet, sä alat nähdä sen kaiken kohinan ja pintakiillon läpi. Ja tämä on ehkä vähän yllättävä pointti, mutta yksi tärkeimmistä taidoista on oppia sivuttamaan asioita. Sun huomio on rajallinen ja todella arvokas resurssi. Älä anna sitä trolleille ja klikkiotsikoille. Opetele tunnistamaan roska ja scrollaa kylmästi ohi. Okei, nyt me ollaan käyty läpi pelikenttä, aseet ja parhaat puolustustaktiikat. Työkalut on nyt sun käsissäsi. Eli kysymys kuuluu, miten just sinä aiot niitä käyttää, jotta meidän kaikkien digitaalinen maailma olisi vähän parempi ja totuudenmukaisempi paikka?